Niisku on vihdoin saanut säädettyä kaikki lentohärvelinsä nippelit. Hän voi lentää minne mieli tekee. Ainoa surunaihe on se, että mukaan mahtuu vain yksi matkustaja. Niiskun vekottimella on ihanaa lentää. Niin minustakin. Nipsu ei kai halua toiselle lennolle. No en. Nipsu, sinulla oli epäonnea. Sinä päivänä oli hurja tuuli. Niiskukin pelkäsi. Se oli hirveä. Vähintäänkin hurrikaani ja vielä satoi. Apua! Apua! Älä käy kimppuun, en pysty ohjaamaan. Nipsu, sinä häiritset. Niisku, laskeudu! Laskeudu heti! Anna minun ohjata. Niisku kertoi, että hän pelkäsi tuulta ja sadetta, mutta vielä enemmän Nipsua. Miten Niisku olisi voinut laskeutua, jos sinä estit häntä ohjaamasta? No en minä tiedä. En minä ole mikään lentäjä. Hyvä sentään, että pääsitte onnellisesti maahan. Kyllä Niisku on rakentanut hienon aluksen. Totta. Meillä on tänään loistava lentosää. Niinpä. Aha, vuoresta tupruttaa savua. Lennetäänkö sinne? Joo, en ole nähnyt vuorta ylhäältä. Syksy on niin kaunis. Sinä kai lähdet pian vaeltamaan etelään. Lähden. Kuule, mitä jos lähdettäisiin etelään lentäen? Tälläkö? Niin, olen ajatellut lähteä pitkälle matkalle ennen talvea. Oletko todella? Olen. Tule mukaan. Oi ei, kiitos. Matkojen tulee olla hitaita ja pitkiä. Minä pidän jalan kulkemisesta. Muumipeikko, Alisa! missä lentovehje on? Ilmassa ja Muikkunen on matkustajana. Kysy Niiskulta, pääsetkö sinäkin lentämään? Oi kyllähän minä tahtoisin, mutta Pelkäätkö? ei se ole syynä. Mutta mummo sanoo, ettei minun ole lupa lentää. Ei kai hän luule, että veljeni ilma-alus on vaarallinen. Ei varmaan. Mummo on vanhanaikainen. Hänen mielestään noitien pitää lentää luudalla. Onko sinun pakko kertoa mummolle? Hei, nyt he tulevat takaisin! Oi! Miten upeaa! Minun täytyy päästä lentämään, täytyy! Mummo, No mikäs nyt on? mummo, saisinko minä? Et Et tiedä mitä aioin kysyä. tiedänpäs ja vastaus on ei. Tahtoisin lentää Niiskun ilma-aluksella. Ei. Niisku sanoi, että olen tervetullut milloin vain. Et mene. Niin, mutta mummo kulta. Älä yritä mielistellä minua. En käsitä. Miksen saa mennä lentämään? Olen jo sanonut miksi. Niin, mutta kun... Me olemme noitia, muista. Olen alkanut epäillä, tuleeko sinusta kunniakkaan noita sukumme jatkajaa. Esi ja äitimme kääntyisivät haudassaan, jos tietäisivät, että lennät muulla kuin luudalla. Mutta... Asia on loppuun käsitelty. Mene hakemaan vettä.
En kuullut, mitä vastasit. Joo. Kuule, Salisa. Olen ajatellut viedä sinut ensilumen tultua Noitaluolaan. Missä semmoinen on? Kaukana etelässä, lämpimällä seudulla. Sinun luutasi odottaa siellä. Minun luutani? Tarkoitatko? Tarkoitan. Jos opiskelet oikein ahkerasti, voit oppia lentämään nopeammin kuin uskotkaan. Kiitos. Epää noita maista käytössä. No menepäs nyt kiltisti hakemaan kaivolta vettä. Joo. Vai haluat ohjata? Anna minun edes yrittää. Olet lentänyt jo 2. Tiedän, mutta ei se ole ollenkaan sama kuin ohjaaminen. Niin, eipä tietenkään. Muistatko mitä sanoit? Ilma-aluksesi on parempi kuin noidan luuta sen vuoksi, että kuka tahansa voi tarttua sen ohjaimiin. Ei tarvitse olla noita. Jos asia on niin, mikset anna minun yrittää? Palan halusta päästä ohjaamaan. Niisku, miksi et anna muumipeikon yrittää? Se on vaarallista. Ai, Muille ei tietenkään minulle. sitten alus on kuin noidan luuta. Eikä ole, mutta ilma-alusta täytyy käsitellä asiantuntevasti. Minä osaan, Niisku, kunhan ensin opetat minua. No, olkoon sitten, jos saat kotoa luvan. Voi kiitos, Niisku. No voi hyvä ihme. Joutsenet lähtevät jo etelään. Missä muumipeikko on? Niiskun luona. Talvi tekee tuloaan. Niin. Minä olen edelleen sitä vastaan. Ai, talvea vastaan. Ei kun sitä vastaan, että muumipeikko lentää yksinään. Et ole sanonut sitä aikaisemmin. En kun poika oli niin riemuissaan. Ja minä luulen, että hän on yhä riemuissaan tulevasta lennosta. Se on vaarallinen. Ja öpsistä. Mitä? Jos Niisku osaa, meidän poikammekin osaa. Mutta Niisku on ilma-aluksen keksijä. Älä kiihdy, pappa. Se ei tee hyvää sydämelle. Emme saa enää kohdella muumipeikkoa kuin pikkulasta. No nyt tiedät, mitä mikin valo ja vipu tarkoittaa. Niin tiedän. Tämä kävi nopeasti. Osaatko varmasti ohjata? Teoriassa ainakin. Niiskuneiti, me nousemme. Mene vähän syrjemmäs. Ohjaako muumipeikko? Katso, mihin lennät! Juu. Älä pelkää, minä olen tässä vierellä. No niin, matkaan, Niisku. Hyvä on. Käynnistä moottori. Juu. Täysillä eteen. Juu. Nyt voit ottaa rennommin. Joo. No niin, ja sitten ylös hitaasti. Hän onnistui! Niisku, me lennämme. Selvä se. Tämähän on lentovekotin. Voi miten upeaa.
Vai että muumipeikko osaa nyt ohjata ilma-alustasi? Osaa. Poikanne on hyvin oppivainen. No, siinäs kuulit, pappakulta. Minähän sanoin, että olet turhaan levoton. Nyt odotan kirkasta ja tyyntä päivää yksin lentoani varten. Eikö Niisku tule mukaan? Ei, tahdotko sinä lentämään? Kuka? Minäkö? Tulisin hyvinkin mielelläni, mutta kun massuni on reistaillut viime aikoina. Jos tahdot matkustajan, minä voin tulla. Tulisitko, äiti? Hei, saahan äiti tulla mukaan? Ja parempi, jos ei tulisi. Miksi? Kun, tiedätkös, ilma-alukseni ei ole koolla pilattu ja muutenkin. Se oli kiertoilmaus sille, että muumimamma on liian painava. Vai niin? Ei. Tarkoitan siis, että muumipappa painaa jokseenkin yhtä paljon, mutta muumipeikko on yhä oppilas ja on helpompi lentää, jos on vähemmän painoa. Älä pelkää, Niisku. En kuvittelekaan lähteväni mukaan, jos se vaikeuttaa jotenkin ilmalentoa. Olen pahoillani. No, minä lennän sitten yksin. Muumipeikko, ehkä voisit ottaa minut mukaan. Minä olen aika kevyt. Niiskuneiti. Ei sitten. Sinähän voit lentää minun kanssani. Miksi? Jos olet sitä mieltä, että muumipeikko pystyy yksin lentämään alustasi, kai minä voin mennä mukaan. No se on varmaa, että muumipeikko pystyy lentämään. Asia on selvä. Me voimme lähteä. Totta kai. Olen iloinen, että tulet. Tulee nousu. No, lennä muumipeikko. Satumaista, muumipeikko. Miten hauskaa, että nautit lentämisestä. Mitä varten sinä pumpsahtelit siinä alussa? Vai sinä täällä? Nousu vaikeutui siksi, että sinä kiipesit mukaan. Minä kun olen niin painava, mikä on sinun taidoissasi? Niisku sanoi, että alus reagoi herkästi ylimääräiseen painoon. Lentäminen näyttää kuitenkin sujuvan. No niin, antaa mennä. Tulivuorelle. Nuuska Muikkunen kertoi, että siellä on kaunista. Onpa sakea savu. Oi, minua pelottaa. Täältä ei oikein näe. Takaisin. Tuo on vaarallista. Täytyy sulaa laavaa. Lennetään lähemmäs. Ei, se on ihan liian vaarallista. Kiltti muumipeikko, käännytään jo takaisin. Eikä käännytä, jänishousut. Täällä on pelottava. Tulivuori jyrisee. Mitä pelottavaa siinä on? Huh? Onpas kamala tulivuori. Oletko sinä kunnossa? Kiirehdi, muumipeikko. Onneksi ei aiheutunut enempää vahinkoa. Olen kauhean pahoillani. Purkaus tuli yllättäen. Minun vikani, kun en muistanut kertoa teille tulivuoren vaaroista. Minäkin unohdin varoittaa. Sanoit lähteväsi pitkälle matkalle. Saatko aluksen kuntoon? Eiköhän minä saa. Etkä ole kertonut minulle mitään. En. Miksi et ole kertonut? No, olisinhan minä kohta kertonut. Minä luulin... Ei se mitään. No, nythän tiedät, niiskuneiti. Lähden hyvin pitkälle matkalle ennen kuin talvi tulee.
palaa keväällä, talvehdin muumeilla. Miksi et ota minua mukaan? Minäkin tulisin. Anteeksi vain, mutta tarvitsen paljon matkatavaraa. Tilaa ei riitä matkustajille. Mutta sen minä lupaan, että seuraavaan alukseeni mahdutte kaikki. Talvi oli tosiaan tulossa. 2 viikon kuluttua Muumilaaksossa olisi nilkkoihin asti lunta. Niihin aikoihin muumiperhe käy talvilevolle. Nähdään sitten taas keväällä. Joo, Sinä oletkin sitten täysin oppinut noita, kun tapaamme. yritän parhaani. Hei Hemuli! Hei, lähdetkö jonnekin? Lähden etelään. Mummon kanssa noita luolaan. Oh, toivottavasti viihdyt. Tuon sinulle kaikki harvinaiset kasvit, joita löydän. Kiitos, sehän on herttaista. Hyvästi muumipappa. Hyvästi. Hyvästi muumimamma. Voi hyvin. Onnea matkaan. Minä kuulin, että Niiskukin lähtee matkalle. Pitkälle matkalle. Muumilaakso jää ihan tyhjilleen. Oho! Se on Niisku. Hän lähtee moneksi kuukaudeksi pois. Mahtaako? Nuuska Muikkunen! Nyt sinä sitten lähdet. Niin, Minä olisin tahtonut tulla mukaasi. tiedän, mutta minun pitää lähteä yksin. Minä tulinkin vain sanomaan hyvästit. Hyvästi sitten. Palaatko sinä taas keväällä? Tietysti niin kuin aina. Onko se minulle? On. Huuliharppu on sinun arvokkain omaisuutesi. Siksi annan sen sinulle. Soita sitä, kun ikävöit minua. Minä soitan usein. Nyt minun täytyy kiirehtiä. Sataa jo lunta. Hyvästi, Nuuska Muikkunen. Hyvästi, Nuuska Muikkunen.
Muumilaakso peittyi lumeen ja muumit vaipuivat uneen kevään ensimmäiseen päivään asti.